Plastikku. Ja Tammi. Ja tuo meidän hiljainen jääkarhukaveri, joka ei oikein puhu paljon mitään. Tänään meidän homman nimi on palapelin rakentaminen. Mutta meillä on homma vähän kesken. Voisitteko te jeesata? Tuossa niinku puuttuisi yksi pala. Ihan niinku yksi pitäisi vielä löytyä. Missä se on? Missä? Ai tuolla? Katoppas. Niin olikin. Eli tuo pala laitetaan tuonne. Niin sit se on valmis. Okei. Mut tikku, ei kai se sitten rupee elämään ja lähe meidän perään tuo panteri. Ei, ei. Tähän on vaan lelu. Ei se sieltä tuu. Kokeillaan sitten. Minä laitan palan. Messä tikku tonne jääkarhun kanssa hengailee. Lupaaksä nyt tikku, että ei mitään pahaa tapahdu, kun mä laitan sen palan sinne? Joo, joo. Ei mitään hätää. Okei. Minä laitan. Tammi säikähti.